olis Sampa ja Roni. Sampa ja Roni. Jee! Pelailee. Missä on Rikkiardi? Jossa on tyyppejä. Okei, mä en... Okei. Olisiko yhtä blokkia antaa? Joota. Okei. Minun lihat! Minun. Mä knokkaan täällä mun eettisellä. Okei. What? Lag? Server lag? Tää servu lag. Ole. Täällä on tyyppi. Punainen. Tää Craft Battle Days. Craft Battle. Battlefield 3. Hakkaan näitä. No mut siis... Mä povasin tota. Niinku totakin... toi makkara on yksin. Moro. Okay, voi... Poing. Oota, mä menen. Mä. Anna mulle pari blokkia. No voi. Varo se povaa. Bum bum bum. Varo bum. Yes. Mä haluun arroveita jostain. Ja arrovi. Ei. Arvaa mitä. Lännes on itä. Ja mä... Oh god. Auta. Toi on sininen. Se kuoli. Ei tää punainen. Mä knokkasin ne alas. Näin. Nyt. Attack. Makkara. Suomi. Aikamoinen nakkimakkara. Mitä? Arvaa mitä? Arvaa ketä tappos. Mut. Bännätteeks mut Mineplexistä? Ei. Mitä siinä lukee? Ootas, mäpäs yritän tulla takas. Kautta F. Teleport. Joo, siis... Okei, se oli tämmönen video. Muistakaa tykätä videosta ja jos ensi video moro.